Voi vittu, siinä on mun matkanlaukku. Voi vittu, siinä on mun matkanlaukku. Siinä on aika. Voi vittu, mun matkanlaukku on siinä. Joo. Mitä vittu, eikä mun tarvi mihinkään lähettäjiä. No vitut lähe. Siinä on aika. Mitä vittua? Ota kyyttiin. Eli minä lähden, mikä mä tuustin taas ruokkaan. Äipä pysähy. Voi vittu. Eli minä mihinkään lähden. Mitä ei hiimettä. Eipä tullut pompulla. Mitä vittuja? Mitä vittua? Nyt mennään takaisin sinne. Se on mun tavaroita siellä vessassakin jo. Uutista. Se on vessassakin niitä mun tavaroita. Ota se koppa. Oi vittu, mitä vittuja? Uutista. Mitä helvettiä? Toi on laitonta. No on. No niin, mennään takaisin sinne. Se on mun tavaroita. Niin Se on sun kämppä. Perkeleen hökääle. Ei vittu, oliko nyt naurettava? Mitä vittua? Nyt oli naurettava. Mitä vittuja? Äipä oli tuonut matkalaukun tänne asti. Mitä vittua? Sano, että takaisin. Ei saatana, mutta se on mun tavaroita vielä sekä känääpillä. Voi vittu. Kyllähän mun sinne pitää. Ei vittu, mä menisin sitä kysyä, että annatko kyydin takas kämpeli, mutta se kaasutti karkkuun. Oi verkelleen hökäälle. Oi vittu. Onko Jonne? Joo. Ei pallu Jonne. Oi vittu. Nonni, annatteko kyydin? Ei anna. Kyydin takas kämpeli. Se rokettuu. En tule. Mulla jäi siinä vessaan vielä tavaroita. Jäipähän. Tero on vielä huomissa ainakin täällä. On. Niin. Mitä vittuja? Ei nyt tolleen saatana voi tehdä, että toisen matkalaukku. No se tollanen se mun äippä on. Mitä vittua? No se äippä on. Niin poliisi paikalle. Sun pitäisi se poliisit soittaa. Sunhan ne pitäisi soittaa. Huomaatko tuossa, että vaikka se uhkailee poliisilla, no ei se nyt oikein se voi poliisista soittaa, kun pitää laittaa jotain ei oo tehty eikä mitään. Niin. Minähän tässä olisin se. Joo, kona. Onko nyt kona? Nyt on kona. Joo. Minähän tässä olisin se, joka pitäisi poliisit soittaa, kun Jups. tunkeuttaa. Voi vittu, äippä laittaa mulla joku viesti, että perkele sun kanssa. Mun äippä laitto. Voi vittu. Tällä koko reissulla ei oo sitä mitään pahaa. Ei olekaan. Ei oo mitään Vittu munkin äippä suuttunut mulle, voi vittu. Tällä koko reissulla ei oo mitään pahaa. Ei oo. Noita ei tänne mun tavaroihin koskea saatana. Aika arvasin tämän, olisi ollut puoli tuntia aiemmin siellä. Noinko yhtään? Oliko yhtään? Tossa on jotain PMP. Ai toi muikkeli. Ai toi muikkeli. Kato. Joo. Oi verkelleen. Ja mulla on jotain matkalaukku. Verkelleen. Sä voit vaan rullata sitä. No tossa. Voinko sopia, että et sitä ollenkaan niihin tyyliin? Ei kosketa. Verkelleen, eikä mun tarvii lähettää tänään vielä. Ei. Joo, ne killisti. Läpi ikkunan heitän huoran, tapon sen paskan teloitan huoraa turpaan. Jupsista. Verkelleen. Päätä patteriin, varoa hanuliin. Ei, toivottavasti ei. Mä varmaan riinoja. Ei oo mennyt. Joo. Verpär momo oli takalukuussa. Mikä oli takaa? Lahjoituksia tulee. Tulle. Verkelleen. Eikä muuta takaavi ollut auki. Ei, mä oon tullut. Verkelleen. Taitaa lainata, ei nyt mun tavaroita voi saatana vielä tuolla. Sun asunnosta. Saatko mä äijän, olisiko välisoppi heti, vai jos on viinat on viety, niin mitäkään alkossa? Ei oo viety viinat. No on varmasti. Se voi jopa vannoa. Mitä katsotaan, varmasti on viety viinat. 99% mahkuu, että on viety viinat. Mä luotan, että ei oo viety. No sinä sanot, mitä sanot, jos ei pidä ikinä paikkansa. On viety. Rikosilmoitus. Ja pitäisikö tehdä rikos poliiseille? Ja ihan päällä, koskoksi? No katsotaan ensin, onko viety. Mutta matkalaukku, ei nyt voi ottaa, toihan oli melkein ryöstö. Ei voi yhtenään vastata siellä. Oliko se vaan keltainen takki siellä toisella, mummalla jäävällä? Se oli mummosta vähän kerran. Voi, mutta oliko sillä vaan keltainen takki? Toissa on. Voi vittu, ne on siellä känäpillä. Voi vittu, sano ettei mun tarvii lähetäjiä. Sano, oli ne siellä, mä näin itse, keltainen takki. Mennään ensin kämpille ja katsotaan, onko viinat vai. Ei, mutta ne on siellä kämpillä, äippä ja mummo. Olipa, mä näin keltaisen takin. Ne oli menossa Etin kanssa sinne mummon luokse. No en tiedä, mitä tuossa on parikissa tuossa? Ei vittu, eipä auto. No niin, voi vittu, ne on vastassa. Ei vittu. No sano, että mun ei tarvi lähteä, niin se pitää paikkansa, ei ne voi pakottaa. Äitin auto on siinä. Mä sanoin. Siinä on äitin auto. Mun sanoi, että mun tarvii lähetäjiä. Ei kosketa mihinkään mommoihin eikä mihinkään, se on luvattu. Jos sanoo, että ei tarvii lähteä, niin se pitää paikkansa.
Joo, ei Teroa pois, pompullat, niin upi päättä. Kunhan ei mitään psykkooseja. Ne on siellä. Mä näin, että ne meni. Minä näin, että ne meni. Laita striimi taas. Joo. Mennään. Joo. Sanotaan, että voit omaa kuin ottaa, ettei se voi päättää. On se lauma. Kai sen voi tuoda. No sopii sanoa. Tero on mun vieraa. Tätä on ollut asioita. Ei oo viettää. Vähän vittua nyt. Pieksellä Arttua. Näytäpä selkä. Siis mitä helvettiä? Jakso tuolilla pyytänyt ja on. Ei ole. Ei todellakaan. Se on jo varmaan joo. Sä laitat. Ja tossakin on musteleva, nekään ei ole mun näyttäviä. No ei tossa oo poloja jälkiä. Nämä ei ole minun jälkiä, nämä mitkään. Ei oo niinku silloin aikaisemmalla kerralla kun Tero oli silloin ihan häkäinen, mutta nyt se on ollut ihan chillisi. Ja nämä ei ole minun mustelemia, nämä. Ei todellakaan oo. Ihan punainen. Tuolilla näkenyt täällä. Ei oo. Ei. Kyllä on tullut viestiä semmoista. On viestiä tulee. Tänne on. Onko varmasti? Joo. Minun pitää lähteä nyt juna-asemalle. Tänne ei jää. Joo. Ota jos Arto sanoo. Ei, kun me sanotaan, että täällä on niin hengenvaarallista. Ei oo mitään. Minä kuulemma omia psykoosilääkkeitä syötät Arto. Ei En oo syöttänyt, mitä Oi vittu. Uskotko nyt että saatana, että se on näin? No en. Vittu saatana, sinä lähdet. Mitä ei ihmettä. Arttu. En oo mitään lääkkeitä syöttänyt, mitään helvettiä. En oo mitään lääkkeitä. Ja ne vain väsyttää jossain. Mä sinä vii mummo ulos. Minä vien Saatanan kemppaisen sekpäät nyt helvettiin. Mene vittuun täältä. Menepä nyt te Ja minä tän saa pois. Minun talo. Perkele. Minun kämppä. Mene vittuun siitä. Arto rauhoitu. Läykotta hättä sua vittuun täältä. Mene vittuun. Mitä helvettiä? Mitä tapahtuu? Terve. Kuka siinä oli? Kuka se oli, mikä oli naapurissa? Vitun lassi saa. No mitä vittuja? On ne nyt menetykään äijille. Perkele, mihin tämä saa piilua? Onhan nuo katkasulta. No niin on, ja viinat vietty. Ei oo viina, ei oo On vietty. Onko viinat On vietty. Viinat viety. Oi vituna vittu, nää on velkka. Ei. Joo, mutta lonkeroita on. Vai onko ne vienyt? Ei mun viina. Onko ne vietty oikeesti? Oo. Oi perkele. Moro naapuri. Äiti varasti meidän viina. No se on laitonta. Se on laitonta. Onhan se. Ei Se on ole. laitonta. Se on Mitä rikosilmoitus. ihmettä. Onhan se. Sehän on varastamista, näpistys. Eihän, oliko ne jossakin piilossa? En tiedä, mutta lonkerot ei ainakaan viety.